Minun ihmisenä vaikuttaa duuni silleen, että kyllä tämä on niin kuin 24/7 kauden aikana päällä. Että ei ole semmoista hetkeä oikeastaan, että sä et edes vähän miettisi päivän aikana, että mitä tehdään seuraavaksi. Mutta toisaalta ei tätä tekisi, jos ei nauttisi. Ja miten se vaikuttaa niin kuin ympärillä oleviin ihmisiin, niin varmasti se, että he joutuu taipumaan aika paljon mun töiden aikataulujen mukaan ja on joutunutkin lapset ja puoliso ja kaikki, niin kyllä he joutuu vähän suunnittelemaan, että miten mä oon kotona ja miten mä en ole kotona. Olympiastadionin kenttämestarilla on aika laaja työnkuva. Kaiken nurmikon hoito on tietysti yksi iso asia, mihin pitää keskittyä ja se pitää saada soveltua aina tuonne tapahtumien mukaan. Eli meillä näyttelee isossa roolissa se, että minkälaiset tapahtumat meillä tulee, miten me valmistetaan nurmikko, miten me valmistellaan kenttä. Suomen suurimmat tapahtumat järjestetään aina Olympiastadionilla, niin sytyttäähän se aina, kun sä teet aina isointa ja hienointa. Ja siellä sitten kirsikkana kakun päällä on tietysti aina jokavuotinen, toivottavasti tulevaisuudessakin jokavuotinen Helsinki Cup lapsille. Et se on yksi hienoimpia tapahtumia, missä mä tykkään olla mukana. Ehkä urheilijoille, varsinkin jalkapalloilijoille, niin he arvostaa sitä, että nurmikko on pelikuntoinen, tasainen, turvallinen. Niinkään ei ehkä yleisurheilijat siitä välitä, että mihin se moukari tippuu tai kuula tippuu, että ne ei välttämättä sitä niin paljon arvosta sitä nurmikkoa, mutta heille taas on mondo elintärkeä, mikä taas se jalkapallolle on, että mondonkin kunnossapito kuuluu meidän tehtäviin. Ja jokainen tapahtuma suunnitellaan aina stadionin nurmen mukaan oikeastaan ja se, mitä se nurmikko antaa, konserttijärjestäjille ei niinkään paljon, mutta siellä taas tulee vastuukseen se, että pitää osaa huolehtia, että ei pilatakaan sitä nurmikkoa. No se on meidän näyteikkuna. Se on oikeastaan ensimmäinen, kun sä tuut tänne katsomoihin, niin sä katsot ensimmäisestä aina joka ikisellä stadionilla, missä kunnossa on nurmikko. Niin se herättää intohimoja niin hyvässä kuin pahassakin. Että jos se on hyvä, ei kehuta, mutta jos se on huono, niin kyllä varmaan haukutaan. No ammattijohdon oikeastaan harrastuksen kautta. Että pelasin jalkapalloa ponnistuksessa ykkösdivisioonaa, Käpylän pallossa kakkosdivisioonaa jalkapalloa ja sitä kautta kiinnostus liikuntapaikkojen hoitoon kasvoja. Kyllä voisin väittää, että tämä on mun unelma-ammatti, kun mulla tuli keväällä 20 vuotta täyteen tässä talossa, niin kyllä täällä on viihdytty, että ei täällä ainakaan huonosti asiat ole. Muutenhan täällä ei viihtyisi niin hyvin, että loistava paikka olla töissä ja nautin työstäni. Meillä on ollut ehkä isoimmat fudismatsit, mitä Suomessa on ikinä pelattu, mutta toivottavasti tulisi vielä jotain isompaa. Onko se sitten kansainvälinen joku iso peli, joku mitä me voidaan tiimin kanssa saada aikaiseksi, mutta ei ole semmoista niinku selkeää tulevaisuuden tavoitetta muuta kuin, että tiimi voisi hyvin tai vielä paremminkin ja tulevaisuuden unelmia oikein ole muuta kuin, että nauttii työstään vaan joka päivä enemmän ja enemmän.